homma. Hopeamitalit tuli. Mä menen silloin vielä. Nyt kun olet ottanut kuvan, niin kaikkia tästä pois. Pitää näin kaukaa ottaa tällä putkella tää kuva, että mahtuu kaikki. Se on liian iso putki. Ei ruuta vielä parikymmentä metriä. Siellä on auto takaa, varo, ette työnnä sitä sit eteenpäin. Iso vessa pelaa. Ok. Eli nyt tässä on työväenurheilija omasta puolesta, niin kiitän tosiaan totta kai hienon joukkuetta, mitä pääsi tänne turnaukseen. Hienosti taistettu. Harmittavasti vaan tuli se viimeinen matsi. Ei se mitään. Se on viimeinen kerta, eikö niin oo? Joo. Seuraavaan kerran lähdetään iloisemmin mieliin ja pokaali kainoilla. Näin. Jep. Eli ensin jaetaan varmaan joukkueen johtoksesta Akiva valmentaja, joka on valinnut tosiaan tsempparipelaajan ja sitten joukkueen tärkeimmän pelaajan koko turnauksen aikana. Ja niillä antaa palkinnot erikseen ja sitten jokainen poika saa tuolta vielä hopeamitalin kaulaansa. Eli tsempparipelaajaksi on valittu Lauri-Matti Stenholm. Ei se nyt noin kamala se hopea on, vaikka vähän. Ja sitten joukkueen tärkein pelaaja on tässä turnauksessa on ollut Miro Lamminen. Eiköhän sit Aki ja täällä on vielä mitaleja. Saa kyllä varmaan valmentajatkin, jos haluaa. Totta kai haluaa. Sulla on nyt pokkaamaan, jos niitä vielä on. Hetkeä voi ruveta. Niin näin se on. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Se ihme valmentaa iloisen. Yes. Sitten kuvat. Niin. Väliä vaan. Hyvä. Loistavaa. Yes.